I myself will carry you to the gates of Valhalla. Ammattiyhdistysliike sekä sen eduskunnassa majailevat kätyyrit on viime vuosina äänekkäästi valittanut, kuinka moraalitonta on kuitata isoja osinkoja tai varjella omaisuutta verosuunnittelulla. Sitä on oltu niin huolissaan korruptiosta ja eritoten siitä, millaisen pimeyteen Suomi vajoaisi, jos joku yksityisen sektorin edustaja voisi tehdä vähänkin voittoa sosiaali- ja terveyspalveluilla. Eikä mielikuvitusta ole säästelty, kun nämä moraalisaarnaajat on yrittänyt keksiä nykyiselle hallitukselle hurjia piilomotiiveja, vaikka häikäilemättömänä suuryritysten, sukulaistensa ja veroparatiisiyhtiöiden edunvalvojana. Mediassa näihin epäilyihin on tartuttu herkästi, ja toki ihan hyvästä syystäkin. Mutta toisaalta, kun ammattiyhdistysjärjestöjen nukkemestarit poliittisina marionetteineen suhmuroi veronmaksajien rahoja omiin taskuihinsa ja vieläpä täysin avoimesti, ei se tunnu kiinnostavaa oikein kettä. Silloin ei nää päiväkausia raivoavia mediakohuja, puhumattakaan mielenosoituksista, joihin kärrätään maakunnista bussilasteittain ammattiyhdistysaktiiveja räheisemään kameroiden eteen. Esimerkiksi AY-liikkeen lypsylehmäksi muodostuneen kiinteistöyhtiö VVO:n ällistyttäviä talouslukuja ja kytköksiä vasemmistopuolueisiin pohdittiin vuosi sitten. Mutta nopeasti kuollut kansalaiskeskustelu ei johtanut merkittäviin muutoksiin. Toki VVO on ryvettynyt mainepestiin muuttamalla yhtiön nimi Kojamoksi, mutta muuten touhu jatkuu entisen malliin. Tää yrittäjiä ja hyvätulosia halveksuvan sosialistiklikin kupletti toimii seuraavalla tavalla. Muka sosiaalista asuntotuotantoa tekevä Kojamo kiristää vuokriaan jatkuvasti. Näin vasemmistopoliitikot saa syyn vaatia korotuksia asumistukeen pienitulosten taloudelliseen hätään vedoten. Samalla eduskunnassa vasemmistopuolueet puolustaa niin AY-liikkeen kuin Kojamonkin asemaa verovapauksista nauttivina yleishyödyllisinä järjestöinä. Kojamo sitten tilittää voittojan omistajilleen AY-järjestöissä, jotka taas siirtää rahat verovapaina eri vippaskonsteen vasemmistopuolueille ja vasemmistopoliitikoille. Korruptiorahoilla vasemmisto ostaa itselleen lisää näkyvyyttä sekä vaikutusvaltaa ja niin korruptiokierre on valmis. Korruptiolle tyypilliseen tapaan ilmaisia lounaita ja hallituspalkkioita pääsee kuittaamaan oikealla puoluekirjalla sekä oikeaa väriä tunnustamalla, kuten esimerkiksi Teollisuusliiton varapuheenjohtaja Turja Lehtonen ja Teollisuusliiton puheenjohtaja Riku Aalto on aktiivisesti tehneet. Aattelee uskollisena, Aalto vielä vuonna 2015 ehdotti yritysten johtajien bonusten jäädyttämistä sekä yhtiöiden hallitusten palkkioiden puolittamista. Ääni kellossa on sittemmin vaihtanut hieman nuottia, aivan niin kuin jotain olisi muuttunut. Olisiko Aallon mielipiteeseen voinut vaikuttaa esimerkiksi pesti juurikin Kojamon hallituksen puheenjohtajan sekä tämän luottamustehtävän mukanaan tuoma 60 000 euron vuosipalkkio? Aalto ja Lehtonen saivat myös kuin ihmeen kaupalla hillittyä ahneiden porvareiden kritisointia, kun vuoden 2017 lopulla Teollisuusliitto korotti molempien palkkioita tuhansilla euroilla. Jännä juttu. No, valistunut kansalainen aprikoi tietenkin, että no, sosiaalinen asuntotuotantohan on köyhiä varten ja valtion tukemana varmasti halvempaa kuin vapaiden markkinoiden tarjonta. No, ei välttämättä. Sattumoisin just VVO, eli nykyinen Kojamo, jäi vuonna 2012 kiinni vuokrien törkeästä ylihinnoittelusta siinä, missä Kuluttajaliiton vuonna 2016 julkaisemassa vuokra-asuntovertailussa monissa vertailutapauksissa ARA-asuntojen vuokrat oli korkeampia kuin vapaarahoitteisesti rakennetussa asunnoissa. Kirsikkana korruptiokakussa on Kojamon uskomattoman hyvä kannattavuus- ja liikevoittoprosentti, jollaiset on Suomen kymmenille tuhansille yrityksille ja yrittäjille yhtä realistisia tavoitteita kuin kävellä hengitystä pidättäen kuuhuja takaisin. Mutta korruptio se on, mikä kannattaa, ja niinpä jättiosingoista ja epäoikeudenmukaisesta tulojaosta huolissaan olevan vasemmiston lemppariyrityksen liikevoitto on ollut säännönmukaisesti yli 30%, kasvain viime vuodet aivan hurin harppauksi. Vuositasolla siis puhutaan kymmenien miljoonien eurojen siirtämisestä jo valmiiksi miljardiomaisuuden päällä istuville AY-järjestöille sekä kätyreille vasemmistopuolueessa. Ei siis liene kauhean vaikeaa arvata, miksi ehdotukset AY-järjestöille myönnetyn
yleishyödyllisyyden purkamisesta tai 2 miljardin euron vuotuisten asumistukien vähentämisestä torjutaan vasemmiston suunnalta aina ääriretoriikkaan perustuvalla vastahyökkäyksellä. Kuvottavinta tässä teatterissa on se, että nämä täysin moraalittomat huijarit jaksaa naukua tuloerojen kasvamisesta, eriarvostumisesta, veronkierrosta ja riistoyrittäjien ahneudesta samalla, kun ne itse kuppaa rahansa nimenomaan niiltä muka puolustamiltaan duunareilta, köyhiltä ja vähäosaisilta. Toinen vähälle huomiolle jäänyt tapaus on vasemmistopoliitikkojen ja osuuskunta Tradekan väliset kytkökset. Käytännössä Tradekassa vaikuttaa 3 poliittista ryhmittymää. SDP, Vasemmistoliitto ja kommunisti, joista demareita ja vasemmistoliittoa Tradeka tukee vaalirahoituksella. Sen hallituksen puheenjohtajana toimii SDPn entinen puoluesihteeri Markku Hyvärinen, joka oikean puoluekirjan omaavana luonnontieteiden ylioppilaana on eittämättä ollut pätevyydeltään just se oikea valinta myös eläkesampon toimitusjohtajaksi sekä valtion sijoitusyhtiö Solidiumin hallitukseen. Tradeka hallituksessa istuu myös Paavo Lipposen EU-asiantuntijana ja Antti Rinteen valtiosihteerinä aikanaan toiminut Markku Luoma sekä sellainen pehmeiden arvojen kova puolustaja kuin Vasemmistoliiton Jussi Saramo. Tradekan edustajistossa taas vaikuttaa varsin mielenkiintoisia nimiä, kuten Lee Anderson, Antti Rinne, Antti Lindman, Eero Heinaluoma, Paavo Arhinmäki, Aino-Kaisa Pekonen, Jukka Gustafsson, Sirpa Paatero ja pitkä liuta muita vasemmistovaikuttajia. Kaikkien Tradekan luottamustehtävissä toimivien henkilöhistoria on ihan turha penkoa, koska jokainen heistä on jäsenkirjalla edustava demari tai vasemmistoliittolainen. Muiden puolueiden edustajilla ei näihin suhmurointikarkeloihin ole mitään asiaa. Ja nimenomaan vasemmistopoliitikot on kyllästymiseen asti jankuttanut siitä, millaiseen dystopian sote-markkinoiden pienikin avaaminen johtaa, mutta kaikista näistä tuomiopäivän visioista huolimatta Tradeka hyppäsi kaikessa hiljaisuudessa sote-bisnekseen mukaan ostamalla Med Groupin koko osakekannan. Juhlapuheissaan kapitalismin pahuudesta huolissaan olevien vasemmistolaisten hallinnoima Tradeka on aikaisemmin tehnyt edustajiensa kavahtamaan bisnestä muun muassa hotelli- ja pikaruoka-aloilla sekä osakemarkkinoilla. Yritysoston myötä valikoimaan on tulossa myös vanhus- ja lääkäripalveluita sekä liuta muita sote-palveluita, joilla on ilmeisesti tarkoitus tehdä voittoa ja näin riistää vähäosaisia, kuten vasemmistoretoriikka on meille vuosikausia opettanut. Huomasiko kukaan tämän tapauksen tiimoilta päiväkausien some- ja mediakohuja, mielenosoituksia tai mitään muutakaan dramaattista julkisuudessa? Ei tietenkään, koska tällainen selkärangaton kaksinaismoraali ei ole Suomessa mikään uutinen, ja se on itse asiassa oikeiden puolueiden edustajille jopa täysin hyväksytty. Propsit tosin Lee Andersonille, joka sentään myös olevansa pettynyt Tradekan hallituksen päätöksessä. Aivan niin paljon ei kuitenkaan harmittanut, että olisi seissyt selkä suorana kapitalistisen sortokoneiston eessä ja irtisanoutunut koko puljusta. Tosin eipäs polioosin, eli poliittisen skolioosin, korkkiruviksi runnoma selkä taipunut suoraksi muillakaan ahneutta ja voiton tavoittelua vastustavilla tradekalaisilla. Ja nämä kaksi tapausta on vain jäävuoren huippu meidän poliittisen järjestelmän pesiytyneestä korruptiosta ja moraalisesta selkärangattomuudesta. Jos Suomessa olisi kunnollista tutkivaa journalismia, niin me saataisiin lukea joka viikko, tai todennäköisemmin lähes joka päivä, erilaisten yhdistysten, liittojen ja muiden hömppäprojektien kytköksistä eri puolueisiin ja niissä vaikuttaviin poliitikkoihin. Suomalaisten yhdistysten ja järjestöjen hallitukset on täynnä tällaisia veronmaksajien rahoilla loisivia samppanjasosialisteja, joiden huoli johtajien epäoikeudenmukaisista palkkiosta ja ylisuurista osingoista lähtee kuin kulakki kuopareunalta heti, kun raha alkaa kilistä omalle tilille. Eikä pidä erehtyä. Tämä maan tapa läpäisee takuu varmasti koko puoluekenttä, vaikka just nämä ajankohtaiset esimerkit keskittyykin vaan vasemmistopuolueeseen. On sanomattakin selvää, että tällainen korruption taivuteltu järjestelmä rakentajineen tulee murskata armottomasti, eikä siihen ole muuta keinoa kuin paljastaa väärinkäytöksiä sekä äänestää vaaleissa ehdokkaita, joiden tekemiset kestää päivänvalo. Vaan niin voidaan vähentää suomalaista korruptiota, palauttaa veronmaksajille heille kuuluvaa omaisuutta sekä vahvistaa äänestäjien luottamusta poliittiseen järjestelmään
ja sen oikeudenmukaisuuteen. Linjalkaa!